Sataravintolaa Tampereelta ja tänään meillä on vuorossa Onni ja Leo. Lähdetään makumatkalle Välimerelle ja mä voin sanoa, että tää lista on kattava. Me otettiin alkuruoksi meset ja ne on tosiaan tämmösiä erilaisia tahnoja ja sitten siinä on joko kasviksia tai leipää, mitä voi dipata siihen ja ai että ne oli hyviä. Voin sanoa, että niin syviä makuja ja sillain niin kuin, siis jos olisit laittanut silmät kiinni, niin olisit pystynyt melkein Välimeren tuulenkin tunteen naamallas. Tää meidän meselautanen oli 4 ja mä voin sanoa, että se oli todella iso. Se voisi mennä jopa 6. Maut toisensa perään yllätti ja me vaan fiilisteltiin. Oli ihana jotenkin kylmän syksyillan hämärässä tulla tämmöiseen lämpimään ravintolaan, joka vaan hemmotteli eri makupareillaan. Mä otin karetsan kareen, Tara otti pihviä ja Ella otti moussakaa. Ja nämä annokset oli ihan järkyttävän kokoisia.